näissä juhlissa me pidetään yhdessä hauskaa. Ja meitä on täällä kuitenkin tosi paljon, joten otetaan toisen huomioon koko juhlan ajan. Jos satutte kadottamaan opettajanne tai luokkakaverinne, niin voitte suunnistaa tuonne ison Helsinki-valokyltin luokse tuonne päin, niin siellä teitä autetaan. Sitten täällä juhlissa liikkuu myös opiskelijoita, joilla on koulussa sellainen passi, jossa on staff. Heiltä voi kysyä myös neuvojalla. Jo, om ni tappar bort det så kan ni söka till den stora Helsingfors ljusskylten där bakom hörnet. Och dessutom finns det också studenter som har ett halsband, ett pass var det står staff på. Och den kan ni rycka i ärmen och be om hjälp. Tänään juhlimme yhdessä 107-vuotiaasta Suomea ja sitä, että Suomi on itsenäinen valtio.